ってほんまに妙だったな。まあ、こそ、ajateltiin, että vedetään semmonen supersiisti uuden vuoden video. Myös sitten matkasin tänne Kuopioon ja tuossa kattelee Bison Mafia sketsejä. Majoittaa truppisten tavarat ylipäätä sinne tänne ja siivonnut ja kaikkea. Paskaduuni. Mutta huomenna se muuttuu. Sitten niin. Niin saa. Eikä siihen päivään saakka. Saranoja. 28. päivä. Me ostimme ilotulitteet. Mä annoin sulle kaiken, mitä rahalla ei saa. Joo, mä annoin sulle kaiken, mitä rahalla. Mut silti jouduin pettymään, sä lähdit toisen matkaan. Nyt nään vain synkkään, pimeään, sä veet mun valon mennessäs. Joo, nyt on synkkään, pimeään, kun veet mun valon mennessäs. Tässä on ilo tulitte. Sitten mennään takaisin kuvaamaan, kun Lari ajaa paraa. Viksu. Ulkonäöllistä merkitystä sitä ei. Se voi ensi mun huomauttaa, niin mitä sitten. Nyt ei näe pois. Hammasharja. Worst video ever. Siinä tehdään. Näytähän nyt kaikille katsojille, minkälaista jälkeä sä oot sanoa aikaa. Rumaa jälkeä. Nyt on tommonen... Nyt on posliin. Lauri, sä kun oot paljon parempi tässä extemporessa, niin kerrohan mitä me tehtiin tänne. Englantiin kaupoilla, ostettiin tulitteita. Aika paljonkin, 50 SM päällekin. Joudun maksaa Heikille aika ison osan tulitteista, kun piti ikärajan takia. Ja sitten niin... No, mutta se on kuitenkin mulle velkaa nyt 4,10 €. Mm-hmm. Se tulee maksettu kolmella tuolla. Tai ehkä tähän voi siirtää tiimille. No ei siirrä. Sitten on vähän pelattu ja kaikkea paskaa. Mm. Ei se ole ihmeellä. No, se on... Tähän päivän loppu. Eilen, mitä tehtiin eilen? No. Eilen otettiin aamu tosi rennosti, nukuttiin 12 saakka. Sitten pelattiin, me tehtiin kaikkea muuta turhaa. 4-6 saakka. Käytiin hakemassa sinne pyykit ja tämmöstä. Ja sen jälkeen niin, lähdettiin tuonne Laurin kotiin, silleen missä äiti ja muut on. Ja siellä no, käytiin saunassa, otettiin leffa, syötiin päivän ruuat ja kaikki muut tämmöiset jutut. Ja sitten me keksittiin pari hyvää ideakin. Sillä esimerkiksi ne kaverit, ne on tosi pieni. Nää välittää yksityiskohdista. Silleen, että nää tietää, miten saa pikkuseen vapaattiinkin vähän enemmän räjähdettä.
Niin, nyt kun tässä kaveri kattoo kiinni. Mä voin laittaa teppiä ympäri sitä kopattua. Mä jätän koko ajan paineen jopa sen ihan kovaa ulos. Niin, ja tommoista juttuja ne kaverit teki. Mä se vaan silleen, että mä haluan, että tulee iso puff. Nuo kaverit, että miten mä saan isomman puff. No. Siisti setti. Lauri. Niin sanotut päivä dokkari jutun loppusanat. Joo, siin. Jakku.